Tervetuloa Tuomaksen Musanurkan joulukalenteriin. Joka päivälle on minuutin uusi video uudesta soittimesta. Tämä on rytmimuna. Ja tämä on itse asiassa yksi vaikeimmista koulusoittimista. Ja se johtuu siitä, että täällä sisällä on aina jotakin ainetta, joko jotain muovirakeita tai riisiä tai hiekkaa tai jotain sellaista. Ja kun sä liikutat sitä, niin se ääni syntyy, kun se sisältö osuu aina tänne seinään. Ja siitä johtuu se, että tämä ääni tulee aina vähän viiveellä tavallaan, että kun sä aloitat sen liikkeen, niin se ääni vasta alkaa. Ja kun se loppuu, se liike, niin silloin se ääni on niin kuin parhaimmillaan. Ja nyt sun pitäisikin oikeastaan kuunnella sitä musiikkia ja kuvitella, että se hiekka aina rytmissä osuu sinne takaseinään. Ja soittoa voi myöskin aksentoida. Eli vaikka niin, että joka toinen kerta, kun sä soitat tätä tänne eteenpäin, niin soitatkin joka toisen vähän kovempaa. Eli näin. Tai sitten toisinpäin, ensin hiljainen ja sitten kovempi. Ja vielä viimeinen vinkki. Tämän tavallisen tavan lisäksi rytmimunaa voi soittaa myöskin tällä lailla, että sä ihan vaan lyöt sitä tähän reiteen, jolloin se rytmi on tosi helppo hallita. Eli esimerkiksi kouluissa suosittelen aloittamaan tällä tavalla. Tuomaksen musanurkkaa.